Moikka! Mä ajattelin höpöttää videon semmoisesta aiheesta, joka liittyy odotuksiin. Siihen, millä tapaa odotukset voi kaventaa tosi paljon tavallaan sitä näkymää, joka me nähdään, tai mitä me sit voidaan saada johonkin asiaan liittyen. Muutama päivä sitten mun Instan feediin tuli sellainen video, jossa oli ilmeisesti tapahtunut pankkiryöstö ja nämä rosvot oli pakenemassa siihen pakoautoon kauhealla juoksulla änkemässä sinne sisään. Ja sitten sieltä tuli niin sen auton takaa, sieltä tuli 2 poliisiautoa, jotka tuli siihen vähän niin kuin, että sitten ensin niin kuin ajatteli, että ne tuli saartamaan sen auton. Mutta sitten se yllättävä asia, joka tapahtui, oli se, että ne poliisit rynni sieltä autoista ulos. Oli siis 2 poliisiautoa. Poliisit rynni sieltä autoista ulos. Ja ne rynni sinne pankkiin sisälle. Ja sitten ne pankkirosvat oli vaan silleen, eiks me jäätykään kiinni. Ja sitten vaan silleen kylmäviileästi siitä, niin kuin kurvas siitä niiden poliisiautojen välistä ja lähti pakosalle. Hetken päästä ne poliisit tuli sit ulos sieltä ja ihmetteli, että missä ne rosvot on. Ja sillä lailla. Elikkä se, mitä mä näin siinä videossa, oli opetus. Ja se opetus oli juurikin se, että kun odottaa löytävänsä jotakin tiettyä jostakin, niin voi missata jotain aika oleellista siinä matkan varrella. Ja se lopputulos voi olla hyvin toinen kuin se olisi ollut, kun ei olisi odottanut mitään ja olisi pystynyt silleen avoimesti tarkkailemaan ympäristöään ilman, että se mieli puuttuu siihen peliin. Ja toinen asia, hyvä opetus tästä oli myös se, että opetuksia voi tulla vastaan ihan missä muodossa tahansa, kun vaan pitää silmät auki ja mielensä avoimena. Jes, ei mulla muuta. Moikka!